Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat, tervetuloa luukkuun numero 5. Joo, mä tiedän. Tämän päivän aiheena on äänen tasot ja äänen laatu ja mikki, balanssi näiden äänien tasapainossa ja sitten yleensäkin äänet, miten ne vaikuttaa Let's Blaueriin, ja unohdetaan tämä tässä näin. Elikkä tämä peli on Doomin modi, H-Doomi, jossa kaikki vihut ovat naisia, ja niitä voi jyystää tässä pelissä, siellä on erilaisia asentoja ja kaikkia, mutta tästä tulee varmaan aikamoista sensoria, koska mä en kumminkaan teille halua näyttää mitään, joten pistetään vaikka mun pärstä siihen sensuuriksi, niin se on varmaan ihan hyvä. Yhden hyvä semmonen niinku sensuori juttu. Nää on ihan tarkoituksella nää äänet tosi kovalla. Koska se ainakin omalla kohdallani... Niin justi. Niin kuin olin sanomassa, niin ainakin omalla kohdalla, kun äänet on tosi kovalla, niin puhe myös on erittäin vaikeaa, koska sä et kuule omaa ääntä, mitä sanot. Se on jollekin luontainen ominaisuus, että sä pystyt puhumaan samaan aikaan, kun... Noniin, sieltä tulee tämmöstä. Noin. Ei mulla muuta. Jotkut tosiaan pystyy siihen, että ne puhuu, vaikka olisi mitään ääniä taustalla, ne pystyy silti jatkamaan omaa lausetta, mutta mä en pysty, jotenkin se on tosi vaikeeta. Ihan tarkoituksena ne äänet on näin kovalla, koska tää vaikeuttaa mun puhumista huomattavasti, ja tuu huomaatte samalla, että tämä ongelma voi olla myös teillä, jos olette tekemään tätä pelejä. Ja sen takia äänen balanssi on tosi tärkeä asia Let's Blaueriin näkökulmasta katsottuna. Ja se on kans yksi asia, mihin katsojat kiinnittää huomiota aivan välittömästi, kun alkaa teidän videota katselemaan. Että onko äänibalanssi kohdallaan, onko siellä jotain ongelmia esimerkiksi siinä, että mikki ei kuulu, peliäänet ei kuulu, vai jotain muuta semmoista, mikä ääniin painottuu. Siinä on joo. And I promise I'll make it quick. Joo, niitä tosiaan voi. Noin, tehdä tommosia. Tämä on hyvä joulukalenteriluukku, mä tiedän sen. Don't resist and I'll promise I'll make it quick. Se kestää, se kaveri. Noin, ei mitään hätää, kaikki kuoli. Tai no, ei ne kuolla tässä pelissä, ne vaan tainuttuu tommoseksi bend over positioniksi. Mut niin, asiasta kolmanteen. Siellä on porukkaa. Lisää naisia. On nähnyt niitä pelaajia tupessa myös, jolla niinku mikki on tekee tällaista. Tai jotain, se hankaa johonkin poskeen, tai jos sulla on headsetti, niin sä käydät päätä niin paljon, että kuuluu kahota huminaa sun muuta. Niin noihin kannattaa kiinnittää tosi paljon huomiota, koska jos et sä kiinnitä niin huomiota, niin katsojat kyllä kiinnittää. Tolla nopeasti. Ja mä en sitä mikin laadusta nyt niinkään ala moittimaan, jos sä aloitat jotain hommaa, niin joku pian budjettimikki on ihan siihen alkuun niin kuin hyvä asia. Mut tosiaan, kunhan se balanssi on ok, elikkä...
lähinnä sillä keypointilla, tai pointilla yleensäkin, että jos sä kuulet oman äänen yli näitten peliäänien ja pystyt puhumaan, niin siinä on hyvä semmonen niin kuin rakenne, semmonen perusta, että missä kohtaa sä alat nauhoittamaan. Puhutaan tästä asiasta myöhemmin, että niitä pystyy tosiaan editoimaan, tulet editoimaan ääniraitoja. Jotkuhan tekee sillä, että nauhoittaa ääniraidan esimerkiksi Audacityllä erikseen, eli pistää kaksi nauhoitusta päälle. Toinen kuvaa videon ja toinen kuvaa sitten nimenomaan tämän sun audion, sun oman äänen. Voi ei, niin paljon örkkejä. Ja mitenköhän nämä sitten mahtaa olla? Blop! Kuolin. Voi ei. Otetaan toinen. Se on tuolta Balls Deep in the Damned. Hyviä nimi. Ensimmäinen Doomin episode. I'll promise to take you all. Nää on tämän pelin perusvihuja siis. Eli ne jätkät, jotka ampuu normidoomissa sillä aseella, tiedättekö, ihan tykillä. Lisää sensuuria, koska video pitää editoida. Tässäkin on musiikit pauhaa niin kovalla, että ei pysty oikein keskittyä itse ainakaan mihinkään kunnon kommentointiin. Puhumattakaan sitten näistä tämänhetkisen kovista, mitä nää on? Ampuma-äänistö. Siinä on nimittäin aikamoisen kovaa kommentointia. No puns intended. Kato. Mulla on tämmönen hieno tyyny. Onks mun missään kuteja? Stamina 5%. Hei, ne tappoo mut, voi harmin paikka. Mikä hemmetin love guni mulla on päällä? Juuri, varmaan juurikin se, jonkinlainen rakkauden pyssy. Tää on hyvä esimerkki tämä muuten, tämä video siitä, että miten saattaa karata kyllä kommentointi ihan täysin vaan sen takia, koska pelissä tapahtuu asioita. Ja se on ihan luontavaa. Se on ihan normaalia. Missä kohtaa ei kannata ajatella, että sun pitäisi keskittyä pelkästään siihen peliin. Totta kai mieluummin sä keskityt koko ajan siihen peliin, mutta jossain kohtaa kumminkin tulee tapahtumaan asioita, jolle sä et vaan pysty tekemään yhtään mitään muuta kuin hämmästellä, että mitä tässä oikein on meininki. Pelikommentointi ja semmoinen normikommentointi, niin kyllähän se vähän niin kuin menee pasmat sekaisin joskus. Mikä on sitten normikommentointi ja se on ihan varmaan teistä kiinni itsestään. Mut se nyt ei oo tämän videon pääpointti, vaan nimenomaan se, että sun äänen balanssit on hyvät. Nää kyllä vetää kovasti turpaa minuun. Ei voi mitään. Eikö se ollut jossain salapaikka? Ei ollut tässä kentässä. Doom on liian vaikea. Aivan liian vaikea. Jep. You jerk! Varmasti hyvä modi monelle runkkarille. Mä tiedän sen. Runkkarit United.
And don't get in my way. I'll take you on. Niinpä. Tämä menee kaikkien läpi. Tää on niin teuvoteräväinen tämä pyssy. Varmaan tulee jonkinlainen violationi tosta, kun en sensuroi näitten hienoja pikselitissejä, mutta... Olkoon. Jos joku tosta oikeesti saa jotain irti, niin be my guest. Runkkaa tommosille pikselitisseille. Joo. Mullakin on aikamoista triaalia erroria se äänien laittelu oikein joka pelissä. Onko sitten vanhempi peli tai uudempi peli, niin yleensä se menee siihen, että mä joudun muutaman desibelin vääntämään pois tosta editointisoftalla. Joka on sitten se viimeinen asia, viimeinen paikka, missä niitä voi muuttaa. No tosiaan, jos sä nauhoitat Let's Play-videoita, niin mieluummin tee silleen, että jos suinkin mahdollista, niin kaksi eri raitaa. Yksi on sun kommentointiraita ja yksi on peliraita, koska ihan missä tahansa editointisoftassa pystyt vaihtamaan sitten niiden desibelimäärää. Ja siinä vaiheessa se on se viimeinen asia, viimeinen kohta, missä siellä viimeistelet sen videon, niin siellä viimeistään kannattaa katsoa ne äänetasot oikein. Ja jos ne ei ole oikea, sä uppaat sen videon tupeen, niin käy asioita, jotka yleensä koituu sellaiseksi asiaksi, että kaikki katsojat katsoo pahalla. No niin, sieltä tuli saa semmoista. Ai niin, toi on lukkiutunut. Niin, mä missasin yhden secretin tietoa. Ei voi mitään. I'll show you! Täällä on paljon erittäin kiimaisia naisia tässä pelissä. Demoneita. Kakodemonille käy kauheat tissit. Sitäkin pystyy jyystämään. No en minä halua sitä jyystää kyllä. I don't care who you are. I don't care who you are. I'll take you on. Yay! More guns, more weapons. Joo, tämän modin nimi on tosiaan H-Doom, kaikille runkkareille sopiva peli. Tää nimittäin pistää puntit kiristymään aika nopeasti. En tiedä, miksi joku tämmösen on tehnyt. Oi, ei. Aika hauska idea. Haja! Sitten ne pänttää tuolla. En mä tiedä, oliko se pläntti, joka tätä ehdotti silloin, että... että asennappa tämmönen modi sun Doomiin ja striimaa sitä, mutta... Ehkä mä en kumminkaan striimaa. Tää tarvii jonkinlaista editointia tämä video, että tää pääsee edes jollain tasolla läpi. Muuten saattaa tulla enemmän kuin copyright-strike, ja se ei välttämättä ole kaikkein paras asia. Se nyt ei ole mikään opetus teille. Kyllä toi itsekin tajuta, minkälaista kontenttia YouTubeen tai livestriimeissä kannattaa tehdä. Ei kannata tehdä, että mikä sinne menee ja mikä ei. Ihan järkeä saa käyttää. Eikä mitään ihan hävyttömyyksiä sisään.
Tämän tekeminen itsessään on aika hävytöntä kyllä. En tiedä miten Tupe tähän reagoi, mutta hei, joulukalenterissa pitää olla jonkinlaista hauskuutta. Ja tässä sitä varmasti on, kun puhun äänistä. Mutta eipä tosta pointista nyt paljon voi muuta sanoa, muuta kuin kaikki ne, mitä mä äsken sanoin jo. Mutta kerrataan vielä kertaalleen. Kun aloitat pelailun, aloitat minkä tahansa pelin. Tää pätee myös striimi. Varmaan enemmän striimeihin vielä, koska siellä ei editoida enää mitään jälkikäteen. Muuta kuin sillä, että katsojat sanoo, että nyt ei kuulu jotain asiaa. Niin totta kai se on sitten se korjauspointti ja varmaan nopeampaa kuin Tube-videoissa tai nautusvideoissa. Mutta ensimmäinen pointti on se, että tosiaan me peli ja kuuntele ääniä. Niin, kuuntele vaikka tommosia ääniä. Ja jos sun puhe ei kuulu läpi noista pelin äänistä, niin se on liian kovalla. Mieluummin silleen, että tosiaan saat selvä omasta puheesta ja kuulet peliäänet sitten sieltä takaa. Ei edes jotenkin, mutta ei tietenkään liian alhainen, koska katsojat haluaa myös kuulla peliäänet. Oletettavasti. Toinen hyvä pointti on se, että jos tietysti mikistä riippuen, kuinka hyvin se pikkaa ääniä. Mulla on Yeti käytössä ja se pikkaa ihan mielettömän herkästi. Ja jos sä ostat pelkästään Yetin, jossa on se perusstandi mukana, niin mä suosittelisin melkein ostamaan siihen jonkinlaisen standin, tripodin. Mulla on itellä Rode PSA-1, oliko sen nimi? Kumminkin Roden tommonen pöytään kiinnitettävä standi, pöytäständi, jossa on toi mikki sitten kiinni. Ja se ensinnäkin ehkäisee sen, että toi Yeti ei nappaa ääniä suoraan esimerkiksi pöydästä. Se on se suuri ongelma, mikä tuossa Yetissä mulla oli, kun mä ensimmäisen kerran sen ostin. Niin se tosiaan ottaa niin äkäisesti niitä ääniä, että jos sulla on esimerkiksi pöytä tärisee jotenkin, niin se sun mikki, Yeti, se pikkaa se äänin aivan sata varmasti ja se ei ole hyvä asia. Ainakaan katsojen puolesta, koska ne kuulee sen kaiken tärinän ja huminan ja se on ärsyttävää. Itsehän olen tosiaan semmoinen perfektionisti, että jos jonkinlaista huminaa, rämpytystä tai rumplea kuuluu taustalta, niin mie kyllä nopeasti korjaan sen ja ostaa vaikka uuden mikin, jos ei muut. 10 vuotta kumminkin tehty näitä videoita, niin siinä on tullut kaikenlaista ongelmaa, nimenomaan äänien kanssa. Vasta myöhemmin tajusin senkin, että kannattaa tosiaan vähän miettiä äänitasoja, että miten ne olisi sitten parhaimmat. Lähiaikoina muutama vuosi ilmeisesti sitten, niin mä oon alkanut myös tekemään sitä, että jos mä nauhoitan videoita, mä myös editoin sitten. Anna mun puhua. Noin, kiitos. Niin, editoin myös desibelimäärää katsiineissa. Eli koitan olla itse puhumatta ja samalla niin vaihan desibelitasot ylemmäksi jossain katsiinissa, missä kuuluu pelkästään peliääntä eikä mun ääntä. Ja se on jotenkin auki. Siitä niin. Sieltä saa nimittäin tämmösen. Mikä tää on? No niin. Semmonen. Semmonen juttu sellä kertaa. Videon tekeminen ei ole kumminkaan mikään kovin
Komi semmonen asia, joka pitäisi ottaa liian tosissaan. Ja sillä tosissaan tarkoitan sitä, että... ei kannattaisi olla tämmönen perfektionisti, mikä minä olen, mutta äänet on kumminkin niin tärkeä asia, että ne kannattaisi pitää mielessä. Varmaan hyviä pointteja kaikki, mitä on tähän asti tehnyt, mutta siis totta kai katsojat kuulee sun äänet. Nonni, mikä sieltä tuli sitten? Semmonen tekomulkkuhan siinä. You won't get my sympathy. Oi ei. Fucks. Joo. Äänen tasot. Arvoisat, naiset ja herrat. Ne on hyvä pistää muistiin. Videoiden tekijöille siis. Kaikki nämä webbikamerahommat sun muut, niin ne ei nyt mitenkään liity tää hommaa. Mut tosiaan, mullahan on käytössä Yeti, joka on siis kiinne Shock Mountissa. Tää poistaa kaiken semmoisen tärinä, mitä tässä voisi lähteä. Tää on siis ylimääräinen kappale, jota ei välttämättä tarvi olla, mutta se nyt on vaan, koska mä sanoin, että perfektionisti, niin se on siinä. Ja sit se on kiinni tosiaan tässä Roden table standissa, joka on tämmönen musta. Tommosia ei ennen ollut, käyttäin aika pitkään headsettiä, ja se headsetti on varmaan, se on helpoin, siis varmaan kaikille. Kaikille Let's Playjaille, niin minä mun pistää vaan tosta plyp, alas mikkiä puhua. Se on helppoa ja suosittelen sitä mieluummin, kun jos lähtee käyntiin hyvin se homma, tulee luontavaa ja näin, sun harrastus, siitä tulee tosiaan siis harrastus, eikä se ole semmoinen vaan, että teet yhden videon tai parin videon ja sitten lopetat, mutta jos siitä tulee oikeasti harrastus, niin sitten kannattaa alkaa miettiä nimenomaan just tämän ostamista. Tää kustantaa joku 70-100 euroa about, ja sitten tää standi on itsessään joku... Olisiko sekin 100 euroa? 90, 70, en mä muista. Niin parisana euroa budjetilla saat aivan loistavan äänenlaadun. Ja tää... Riippuen tietysti pöydän koosta, että kuinka se on. Mutta tällähän voi esimerkiksi porata reijän tonne pöytään ja laittaa sen siihen sen standinkin, jos ei muuta. Mutta tosiaan, mä lopetan tän rämpläämisen tähän ja... Semmonen H-duumi. Runkkariduumi. Pitää vähän rensuroida tosiaan asioita. Joo. Mutta hei, seuraavaan kertaan ja huomiseen luukkuun. Se on moro.